Moi kaikki pitkästä aikaa ja mä oon siis Iina ja mä haluan tähän heti alkuun pahoitella sitä, että me ei taaskaan olla pitkän aikaa kuvattu mitään videota. Vaikka me luvattiin, niin, mut se ei ihan onnistunut näiden meidän teknisten ongelmien takia, mikä kuulostaa tosi ammattimaiset sanat, mut joo. Se ei varmaan kenenkään niinku sydäntä särje tää asia, mutta mä haluaisin nyt ihan mun oman tunnen takia pahoitella sitä. Ja joo, niin kuin varmaan huomaatte, Julia ei ole nyt just tässä. Ja se johtuu siitä, että Julia ei asu meillä. Yllätys. Ja kello on 13:08. Niin joo, Julia ei oletettavasti ole täällä minun kanssani, koska nyt on torstai. Ja tänään me kuvataan teille My Day. Joo. Elikkä Julia hyppää tähän mukaan sitten jossain vaiheessa päivää. Joo. Meillä on siis tällä viikolla TET-viikko ja mä oon myös alakoulussa TETissä. Ja elikkä mun matka käy sitten ihan kohta sinne päin. Joo, eli mä pääsin just lähteä kotiin. Kello on jotain 1:30 suurin piirtein. Ja mä en ihan hirveästi kuvaillut tuolla mun työpäivän aikana, koska mä enemmän halusin keskittyä niinku siihen. Ja joo, en mä nyt oikein ollut tilaisuus kuvailla sitä, mutta se nyt varmaan haittaa ihan hirveästi. Mutta joo, mä oon nyt matkalla kotiin päin. Mä tulin just tuossa vähän aikaisesti kotiin, kello on nyt tasan 2. Ja tämän päivän ohjelmaa siis. Elikkä mä lähden tossa ennen 4. Niin me lähdetään Julian kanssa omppuun. Ja sitten yksi meidän kaveri tulee sinne myös. Ja me mennään syömään siellä. Ja sen jälkeen me yritetään jotenkin metsästää jostain Matinkylän monitoimitalo, missä on siis sellainen meidän tämän teatterikoulun yhden ryhmän esitys, ja me päästään sen ilmaiseksi. Ja siis meidän vähän niinku tarkoitus mennä sitä, tai se kuuluu vähän niinku meidän opetussuunnitelmaan, että me mennään katsomaan joku toisen ryhmän esitys, ja me mennään sitten sinne, että se alkaa 6. Ja nyt ennen kuin mä lähden, niin mä varmaan vaan siivoan mun huoneen ja sitten syön. Jees, olen nyt kävelemässä bussilla. Ja sitten sieltä matkaamme Iso-Omenoon. Tuolla on. Joo, elikkäs olemme syöneet ja matkalla
Matinkylän monitoimitalolle, jossa on Ja Julia. hei! Ja siellä on Saika. Saika. Ja me nyt matkataan sinne. Toivottavasti me löydetään oikeaan paikkaan ajoissa. Pumpulle niin siihen uloskäynnille ja sit käännyt Toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Tää oli enemmänkin vähän niin tämmönen takeaway with Iina, mutta ei se mitään. Ja me nähdään sitten seuraavassa videossa ja piakoin. Moikka!